I myself, carry you to the gates of Valhalla. Moro. Tässä vaan lyhkänen intro tuolle Stillerin ohjelmalle, jossa mä olin maanantaina. En oikeastaan halunnut muuta sanoa kuin, että oli helkkari hauskaa. Molemmat Ruben ja Pirita oli mukavia ihmisiä, vaikka oltiin asioista vähän eri mieltä. Ja, ja, ja me ehkä vellottiin vähän liikaa siinä saamelaisasiassa. Mä yritin vähän työntää keskustelua yleisemmille raiteille, mutta, mutta Ruben ja siihen tarttunut. Mutta hei, minkä sä Keskustelu meni, miten se meni ja mulla oli ainakin, ainakin tosi hauskaa. Toivottavasti tulee jatkossakin kutsuja näihin kinkereihin, mutta sen pitemmittä puheitta. Mä en ole leikannut tätä nyt millään tavalla. Mun mielestä tämä oli kokonaisuudessaan semmoinen keskustelu, että mun on ihan turha lähteä tätä editoimaan. Kyllä Jokainen jaksaa tuommoista keskustelua sen tunteluun kuunnella. Mutta niin kuin sanottu, sen pitemmittä puhetta, nautinnollista kuunteluiltaan. Ylepuhe maanantaisin kello kolme ja Yleareena, Ruben Stiller. Ylepuhe. Jos sinä pukeudutte fekkisaamien pukuun, äh, loukkaatko mielestäsi saamelaisia? Onko sinulla valkoisen ihmisen etuoikeuksia ja miten niihin suhtaudut? Kuka määrittelee sen, miten äh, vähemmistöstä oikein puhutaan? Aivan, me puhumme tänään kulttuurillisesta omimisesta eli apropriaatiosta, vai voin pystyä tämän sivistyssanan lausumaan. Tervetuloa, Pirita Näkkele, ja on Kiitos, kiihtyy. Äh, ja tervetuloa. Sanoisinko näin nyt, että kokoomuslaisaktivisti? Äh, Mennään tällä. Sinä olet määritellyt, Tere Sammanlahti, itsesi myös äh, äh, yölliseksi, saatanalliseksi... Hetkinen, miksi? Yölliseksi, saatanalliseksi... Yliherraksi varmaan Yliherraksi. Äh, mistä tämä määritelmä johtuu? Se on sinun Twitter-tilillesi. Tämä liittyy mun tähän Black Metal Folk-harrastukseen. Ei mitään sen ihmeempää. Mulla ei ole äh, Grandior Delusionia eikä mitään muuta. Eikä äh, mitään saatananpalveluja tapahdu tämän lähetyksen aikana No ei suljeta sitä ovea vielä. <laughs> hyvä, hyvä, Mä kysyn teiltä aluksi, että miten te määrittelette, jotta päästään alkuun oman identiteettinne Pirita? No hyvin, se on hyvin selvä. Me on saamelainen ja saamelaiseksi on syntynyt ja se on se, mitä osaan ja emme nyt muutakaan voi olla. Öö, öö. Miten peilaat saamelaisuutta? Milloin olet viimeksi peilannut omaa saamelaisuuttasi suomalaisuuteen jossain konkreettisessa tilanteessa? No viime talvena, kun opiskelin London School of Economicsissa ja ensimmäisenä päivänä tietenkin oli ää, tapana siis esitellä itseänsä. Ja sitten siellä aina esittäydyttiin sen kautta, että no mistä olet, mistä maasta olet. Ja mulla teki tosi vaikeaa sanoa, että on Suomesta. Ihan totta. Kyllä. Miksi? se ei, oo, se ei tuntunut omalta. Ja varsinkin siinä kohtaa me tulin saamekuplasta. Me olin just asunut Inaarissa neljä vuotta ja vetänyt yleensä saamenkielistä toimintaa ja asunut siellä täysin kaiken saamelaisuuden, saamenkielen ympäröimänä. Niin kaukana Suomesta ja tästä Helsingin menosta ja kaikesta niin kuin vallan ytimestä, niin tuntui tosi oudolta sanoa, että mä oon suomalainen Suomesta. No Tere, sanotko sinä aina, että identiteettisi on yksinkertaisesti suomalainen, vai oletko tämä yöllinen, saatanallinen overlordi? No tota, en, mä en, mun identiteetti ehkä ei ehkä niin rakennu kansallisidentiteetin ympärille. Totta kai mä ymmärrän olevani suomalainen ja ymmärrän olevani eurooppalainen, mutta mä kattelen omaa itseäni ehkä hieman enemmän tälle aatteellisesta viitekehyksestä, että mä haluan, haluan ö, ihmisten tietävän, että mä oon on liberaali ja kannatan vapausaatetta ja, ja mä kuuntelen black metallia ja, ja tuota, on ja muuta, että ehkä mun identiteetti rakentuu sitten, ehkä Piritan identiteetti rakentuu leimallisemmin just tämän, tämän saamelaisuuden ympärille ja mulla on ehkä useampi palanen sitten tässä palapelissä, josta se kokonaisuus sitten muodostuu. Niin ehkä se ero on se, että emme ole valinnut, me on syntynyt saamelaiseksi, minun kummatkin vanhemmat on saamelaisia ja tulee poro suvuista, että totta kai minun identiteettiin kuuluu paljon muutakin, mutta se on niin kuin mulle annettuna ja, ja, oikeastaan olen tosi ylpeä ja onnellinen, että se on niin selvä mulle ja, ja lapsesta asti on saanut kasvaa saamelaiseksi, että ei minun tarvitse niin etsiä itseäni. Äh, mielenkiintoista, josta tulee tietysti mennään itse aiheeseen mieleen, tämä meidän pääaiheemme, kulttuurien omiminen, joka on vähän sellainen muotisanakin. Ja, ja tähän on koskenut myös saamelaisia, muun muassa Kiasman taideteosta, jossa äh, kriitikot katsoivat, että äh, feikki saamenpukujen käyttö oli loukkaus saamelaista kulttuuria kohta. Mä kysyn teille aluksi, teiltä aluksi, että miten te määrittelette oikein tämän kulttuurillisen omimisen? No yksinkertaisuudessaan se on sitä, että enemmistö varastaa vähemmistön kulttuuria. Eli siinä on tärkeää se hyväksikäytön aspekti ja se valta-asetelma ja se epätasapaino, että valtaa käyttävä porukka käyttää alistetussa asemassa olevan porukan kulttuuria hyväkseen. Että se erottaa sen semmoisesta niin kuin kulttuurisesta lainaamisesta tai vuorovaikutuksesta, että siinä on myöskin semmoisia sitä, että otetaan luvatta ja, ja taustalla myöskin saattaa olla kolonialismin historia. En mä tiedä, että voinko mä sinällään olla kauheasti eri mieltä. Että, että tietenkin meillä on olemassa terve niin kulttuurinen varastaminen, kulttuurinen omiminen, kulttuurinen lainaaminen. Ja tota, niillä on varmasti tietynlaisia sisältöjä, joita Pirittakin tässä justiinsa meille kuvaili. Mutta se, että onko ne huonoja tai, tai hyviä ne ne tuota, kulttuurisen omimiseen liittyvät sisällöt, niin se on mun mielestä se mielenkiintoisempi keskustelu. -aihe. Niin, niin, siis sinä olet ollut muun muassa blogissa sitä mieltä, että tämä keskustelu äh, ikään kuin äh, saamelaispukujen kulttuurillisesta omimisesta on sikäli naurettava, että itse asiassa jos äh, äh, niistä tulisi muoti, niin se olisi vaan hyvä asia saamelaisille. Näin. Väitetty yhdessä blogissa. No mä väitän tällä tavalla härskisti. Ja se oikeastaan liittyy enemmänkin siihen, että, että mä oon tässä heitänyt vähän palloa suuntaan, mutta mutta saamelaisaktivistit on varmasti ihan hyvästäkin syystä huolissaan omasta kulttuurista. Ja mun mielestä mä en ole ehkä niin tavallaan konservatiivinen oman kansallisidentiteettinen suhteen, mutta mä ymmärrän, jos joku on. Ja jos sitä identiteettiä halutaan suojella ja sitä kulttuuria vahvistaa, niin nähäkseni niin globaalissa historiassa kuitenkin parhaiten on menestynyt ne kulttuurit, jotka on aktiivisesti ottanut muilta ja aktiivisesti myös antanut muille, eikä piilottanut eikä rakentanut aitoja oman kulttuurinsa ympäri. Eli sä oot sitä mieltä, että tämä keskustelu tämmöisestä kulttuurillisesta omimisesta, esimerkiksi saamelaisten kohdalla, niin on vääränlaista eristäytymistä. Olenko ymmärtänyt oikein? Juurikin näin. Mä en usko, että se tapa piilottaa omaa kulttuuria tai, tai yrittää pitää sitä vahvasti omissa näpeissä palvelee sitä tavoitetta, jonka olisi tarkoitus vahvistaa saamelaista kulttuuria. Se onkin hyvä, että tämä tuli puheeksi, koska minusta on tosi tärkeää selventää yksi juttu tähän heti alkuun. Että varmaan tämän cultural appropriation-keskustelun kautta, mitä on nyt käyty tässä viimeiset pari vuotta, on ehkä tullut sellainen vääränlainen mielikuva, että ikään kuin saamelaiset ei sallis niin suunnilleen katsottavan omaa kulttuuriaan tai omaa saamen pukuaan käktiään. Ja asiahan ei todellakaan ole sillä tavalla vaan mehän olemme aivan äärettömän ylpeitä, jos joku vaikka käyttää meidän designereiden tuotteita tai kuuntelee saamelaismusiikkia, esimerkiksi Seija Ranttilan designia tai Samekin hopeakoruja tai Abantin tai Kimbantin tämmöisiä tosi kuuleja designvaatteita, jotka muuten sopisi teille kummallekin tosi hienosti, niin me ollaan niin kuin äärimmäisen ylpeitä, jos joku haluaa niitä käyttää ja ne on sitä varten, että kuka tahansa voi niitä käyttää. Ja samoin niin ollaan ylpeitä, jos on länsimaisia muusikoita, jotka haluaa tehdä saamelaismuusikoiden kanssa yhdessä töitä ja luoda uutta ja sitä tehdään paljon Vimme ja Rinne, Ullo Hilda Länsman, Iiro Rantala, jotka oli tässä noin vuosi sitten TV-ssä esiintyä ja niin edelleen. Että niin kuin kaikki tämä on tosi suotavaa ja me halutaan tehdä tätä tosi paljon. Mutta sitten on tiettyjä asioita, jotka ei kuulu niin kuin sen piiriin, että niitä jaettaisiin. Ja se raja menee minun mielestä saamen puvussa, eli Miksi, sissä. miksi, miksi Pirita? Siksi, Kerrot, että, että tää, e, e, ikään kuin konteksti. Minkä takia se on no niin siis, pyhä? Ei se ole pyhä, vaan ö, käkti ei ole pelkästään vaate. Mm. Niin kuin esimerkiksi kimbantiin tämmöiset kuulit äh, saamelaiset tai muotoilut niin kuin, äh, pukutakit. Niitä voi kuka tahansa pitää ja se on hieno juttu. Mutta käkti on siis saamelaisten vaate ja se kuuluu vain saamelaisille. Saanko, ja, mä, kysyä, että, anteeksi, kun kesketan, mutta saanko mä kysyä, että liittyykö tähän jonkinlainen niin pyhyyden käsitys tähän pukuun vai ää, onko ei, se... Ei kuulu mitään tämmöistä niin siinä mielessä keksitty. pyhyyden käsitystä vaan, vaan se... Ja me on niin kuin aikoja sitten, tai aikoja aikoja sitten, ehkä pari viikkoa sitten päättänyt että me luovun et siitä, että yrittäisin etsiä vertailukohtia, että suomalaiset ymmärtäisi, mikä käkti on. Koska yksinkertaisuudessaan ää, se ei ole vain vaate, vaan se on kokonainen kommunikaatiojärjestelmä. Ja se on identiteetin jatke, vähän niin kuin nimi, että saamelainen osaa toisen saamelaisen käktistä, saamenpuusta lukea. Mistä se on kotoisin, parhaimmillaan mihin sukuun se kuuluu, mikä sen sivilisääty on, mihin se on menossa, jopa mikä sen fiilis on ja niin edelleen. Ja ja se puku kuuluu saamelaisille, se on saamelaisten sukujen puku ja sitä ei voi muut käyttää. Ja tämmöisten sääntöjen, mitä meillä on, niin nämä tekee saamelaiskulttuurin. Ilman tämmöisiä sääntöjä saamelaiskulttuuri ei ole saamelaiskulttuuria. Ja esimerkiksi minä en koskaan voisi kuvitella laittavani koltta saamelaisten vaatte päälle, koska ei se kuulu mulle. Ei mulla mitään tarvetta, vaikka varmaan voisin kokeilla sovittaa ja näin, mutta se ei kuulu mulle ja se on ihan ok. Ja meillä on tämmöisiä sääntöjä, joita noudatetaan, koska ne määrittelee meidän kulttuuria. Tää on sinällään ihan niin kuin mielenkiintoista, o on toki sen verran perehtynyt asia, että vähän jo, vähän jo ymmärrän tavallaan, mistä tää mistä vaate niin kertoo tai mitä se pitää sisällään, mutta se, että jos sanotaan, nyt vaikka minä, minä tota höhlänä espoolaisena insinöörinä rupiasin askartelemaan itselleni tällaista vaatepartta, niin mulla ei ole minkäänlaista käsitystä sitten loppujen lopuksi siitä, että miten nämä tulemiset, menemiset, mielialat, suvut, mitä muuta, miten se merkattaisi siihen vaatteeseen. Että voinko me kuitenkaan pitää tämmöistä mun tekemää kötöstystä mitenkään verrattavissa semmoiseen aitoon ja, ja autenttiseen saamelaspukuun. No se on varmaan, että millä tarkoituksella sä oot tehnyt sen. Että siitä se niin kuin varmaan se reaktio sitten tulisi, että miten siihen suhtauduttaisiin, mutta, mutta niin kuin aito saamenpuku kuuluu vain saamelaisille. Toki niin kuin sen palasia esimerkiksi vanttuita tai koruja niin voi käyttää kuka tahansa, mutta se kokonaisuus kuuluu vain saamelaisille. Jorma tuossa lähetti mulle viestiä, että osa saamelaisaktivisteista vaatii, että Inariopisto lopettaisi saamelaiskäsitöiden kurssin. Ei ollut kysymys saamenpuvusta, mutta tiedätkö sä tästä mitään? Joo, ei ole kyseessä Inarin opisto, se on aikoja sitten muuttunut Saamelaisuojelun koulutuskeskukseksi, on kyse tuolla ähm, eteläpuolella Lappia tapahtuvista käsityökursseista ja, ja se on varmaan niin kuin oman keskustelunsa aihe, en ole siihen niin paljon perehtynyt, mutta mutta voimme va varmaan tulemme siihen. Ää, se siihen. Liittyy se... se liittyy tavallaan tähän, ää, siis tässä niin saamen pu puvun hyödyntämisessä ja, ja hyväksikäytössä on niin kaksi puolta. Että tämä, mistä useimmiten keskustellaan, niin kuin suuri yleisö keskustellaan, mistä suuri yleisö innostuu, on tämä kaupallinen hyväksikäyttö. Esimerkiksi niin kuin, ää, matkailun edistämisessä nämä Visit Finlandin tämmöiset likauset lappalaiset tai, tai Suomen edistämisessä. Äh, niin kuin Miss Finlandin päällä tai tämmöisten päällä tämmöinen kaupallinen hyväksikäyttö, mutta se toinen äh, puoli siitä saamipuun hyväksikäyttämistä on poliittista hyväksikäyttämistä. Eli on henkilöitä, jotka haluaisivat saamelaisiksi joidenkin kuviteltujen etuisuuksien, kuten potentiaalisten maa takia, tai ihan rasistisista tarkoitusperistä haluaisi vallata saamelaiskäräjät, ja he käyttää saamenpukua käktiä niin kuin poliittisena välineenä, koska se on niin näkyvä ja tunnettu että, että, on myöskin tämmöistä poliittista hyväksikäyttöä, että jostain niin 30-luvulla tehdystä tarjoilijan asusta, niin väännetään uusversioja uusi versio ja väittää, että se on jostain aitasta löytynyt saamen puku, että tämmöistä myös tapahtuu. Tämä ei ole ehkä niin tunnettua suuren yleisön keskuudessa. Tere, mä kysyn sinulta, kun sä oot käynyt, voisiko sanoa näin, että tota, yöllisenä saatanallisena overlordina riskiretkelle tätä kulttuurillista omimista, ää, omimista vastaan, tai siis ää, näitä kriitikoita vastaan, jotka puhuvat kulttuurillista omimisesta, niin ää, mink, minkä takia M missä sä näet sen uhan tässä keskustelussa? Mikä tässä nyt on niin vaarallista? No, ei varsinaisesti tässä, että jotkut syyttävät kulttuurillisesta omimisesta. No, mun mielestä se suurin riski on just si tai liittyy siihen, mitä mä aikaisemmin sanoin, että, että kulttuurien, jo sanotaan, että yleisesti ottaen, ihmissivilisaation kulttuuri on tietenkin kehittynyt aina siitä asti, kun meillä mitään kulttuuria on koskaan ollutkaan. Ja nyt jos me ruvetaan luomaan keinotekoisia rajoja sille, kuka saa tehdä mitäkin, kuka saa olla minkäkinlaisessa vaatteessa, kuka saa käyttää mitäkin värejä, soittaa mitäkin musiikkia, niin mun mielestä näin niin ihan historiaan vedoten se on äärimmäisen vaarallista. Mä, mä pelkään, että me lakataan yhteisönä ja, ja kulttuurina kehittymästä, jos me ruvetaan, ja, ja mä, mä oon pahoillani, että mä, mä joudun sanomaan tämän, mutta mun mielestä Tää saam, saamelaiskeskustelu, mitä mä oon seurannut, niin, se, niin äärimmäisen nationalistista. Ja mun mielestä se on todella, todella no, ristiriitaista. No mut hetkinen, Terja. Saaks mä laulaa sulle vähän? No Sa jos on pakko. No, <laughs> <laughs> nimittäin laulan te sinulle pienen pätkän. Joka oikeudettomasti käyttää tasavallan presidentin lippua tai muuta valtiolippua tai käyttää sellaista Suomen lippua, johon vastoin kuudennen pykälän säännöksi on sijoitettu lisäkuvioita. Tai Suomen lippuna pitää kaupan sellaista lippua, joka väreiltä ja mittasuhteeltaan selvästi poikkeaa tämän lain tai sen nojalla annettujen säännösten ja määräysten mukaisesta lipusta. On tuomittava Suomen lipusta annettujen sääntöjen rikkomisesta sakko. Toisin sanoen mun pointtini on vaan tämä, että että myös meidän lakia, joka koskee Suomen lippua? Kyllä, mun mielestä se pitäisi poistaa tuo kohtalaista kokonaan. Miksi? Siis ei saa olla mitään pyhää. Ei. Mun mielestä ei, symboleja ei voida suojella lailla. Se johtaa hyvin nopeasti tilanteeseen, jossa me pistetään Suom no muistatte, oli tässä yhdessä TV-ohjelmassa oli joku Suomenlipun näköinen rätti jollakulla päällä ja siitä tuli hirveä hulaapaloa uh, Musta Mannerheim, mo homo Mannerheim, uh, uh, haka -risti esimerkiksi on ollut jo paljon ennen Nazi-Saksan, ennen kuin Hitler otti sen käyttöön Nazi-Saksalle, on ollut muiden kulttuurien käytössä on edelleen. Et mä pelkään vaan sitä, että jos me ruvetaan uh, jaottelemaan symboleja hyviä pahoihin ja, ja rankasemaan siitä vielä niin kuin valtion taholta, niin me ajaudutaan aikamoiseen umpikujaan hyvin hetkinen, nopeasti. Hetkinen, nyt tämä on eh, henkilökohtaisesti, Sä puhuit hakaristista. Kyllä. Tuota, ä, oletko siis sitä mieltä, että millään tavalla ei saisi puuttua siihen, jos joku käyttää hakaristia. Se, e Totta kai saa puuttua, mutta lakiin siitä ei mun mielestä tuu kirjata mitään. Mun mielestä, jos joku käyttää mustaa hakaristia sillä punaisella pohjalla, niin se viittaus on mun mielestä jo aika selvä. Ja mun mielestä ihmisellä on oikeus olla siitä nyreissään, ja ihmisellä on oikeus kertoa tämän tämän symbolin käyttäjille, mitä mieltä he tästä asiasta on. Mutta heillä ei silti tule olla oikeutta laittaa tätä ihmistä mihinkään syytteeseen, koskee hänen fyysisesti, antaa sakkoja tai mitään muuta. Se on silti Mutta ole mikään pyhää itsellesi? Siis mikään symboli ei ole sulle pyhä? Ei, ei sillä tavalla pyhä, että mä haluaisin, että sitä reguloidaan lainsäädännöllä. Tietysti mullekin on, on, on tärkeitä tunneesineitä itselleni ja, ja symboleja virstanpylväitä elämän varrelta, joita jos joku kritisoisi tai, tai heittäisi, heittäisi, tavallaan niiden päälle hiekkaa, niin totta kai mä pahastuisin siitä, mutta se on eri asia. Me en nyt puutu näihin teidän suomalaisten keskinäisiin riitoihin Suomen lipusta ja niin edelleen. Viritä, te olette niin riitasia viritä, selvästi. Ollaan, taas, taas, te täällä aloitte riitelemään. Mutta minusta niinku tärkeää on alkuperäiskansojen ja miksei muidenkin kansojen kohdalla se, että, että sen kansan itse pitää päättää omasta kulttuurista ja kulttuuriperinnöstään. Ja kansalla on itsemääräämisoikeus ei vain päättää sitä kulttuuriperinnöstä, vaan muun muassa siitä, että ketä siihen kansaan kuuluu ja niin edelleen. Ja, ja on muuten huomasin, Viime talvena, kun pääsin taas vähän aktiivisemmin keskustelemaan somessa, kun Yle Suukapula lähti suun edestä pois, niin että Oho, monesti... Niin tuota... tämä. <laughs> kuulostaa että, valtiolliselta medialta. mä just varoitellut näin. Että saattaa tuota, nämä konseptit, joita me käytetään, esimerkiksi kansa, niin sehän saattaa kuulostaa niin kuin joissakin yhteyksissä vähän paha enteiseltä tai, tai huonolta, mutta siis kansakonseptina tulee kansainvälistä oikeudesta ja siis se, miten niin kun, ää, ymmärrys alkuperäiskansoista esimerkiksi on viime vuosina kehittynyt, on se, että, että kansoiksi ei ymmärretä vain niin yhden valtion sisällä asuvia ihmisiä, joilla on kansalaisuus, vaan on myös kansoja ää, niin kun alkuperäiskansoja, jotka jakaa tietyt kulttuuriset piirteet, mutta on ihan yhtä yhdenvertaisia kansoina kuin nekin, joilla on valtioita. Ja, ja, sitä myöten niin se on esimerkiksi semmoinen tosi tärkeä argumentti, se kansojen yhdenvertaisuus ja itsemääräämisoikeus, johon saamalaiset perustaa monet argumenttinsa myös sen, että että saamlaisten pitäisi päättää saamalaisten kulttuurista ja kulttuuriperimästä. Mä, mä, äsken yritin äh, piritä sensuroida sua heti, kun sä sanoit Yle, mutta oikeastaan mun tekee mieli kysyä, että minkälaisen suukapulan Yle laittoi sulle? Sähän olit äh, toimituksessa. No ei sitä Yle mulle laittanut, vaan totta kai se positio, kun on saamenkielisten sisältöjen vastaava toimittaja, niin se asettaa, se on tietynlaissa roolissa ja silloin se, että voi olla etujoukoissa tuolla. Ei voi olla aktivisti. Ei, ei voi olla aktivisti. Voi tietenkin siinä työssään edistää saamenkieltä ja kulttuuria, niin kuin kaikki saamelaiset tekee omilla tahoillaan, mutta ei ennenkään voi olla se, joka siellä on ensimmäisenä esiintymässä ja esittämässä mielipiteitä. Tere, mun täytyy kysyä sinulta, kun sä oot määritellyt itsesi Arvoja markkinaliberaaliksi. Mm. Tämä sinun taistelu näitä kulttuurillisesta omimisesta puhuvia kriitikoita vastaan, niin perustuuko se jotenkin tällaiseen käsitykseen, että yksilöllä on nimenomaan oikeus käyttää ihan mitä tahansa symboleita, ja että kulttuurista omimista ää, käsittelevä keskustelu on ikään kuin yksilövapauden jotenkin kaventamista. No sitähän se nimenomaan on. Siis tää sun filosofinen analyysi on täysin oikein. No mutta kun eihän se ole millään tavalla yksilövapauden kaventamista. Jos vähemmistöjen edustajat ää, keskustelussa tuovat esille, että heidän symboleitaan käytetään väärin, niin eihän se sinänsä kavenna kenenkään vapautta. No ei sinällään kavenna, mutta jos me luodaan sosiaalisesta ilmapiiristä semmoinen, että, että että ihminen saa häpeä rangaistuksen ja, ja tota, ehkä ajetaan ulos työpaikaltaan tai jotain muuta tämmöistä. No, mutta niin. eihän tällaista ole mutta... tapahtunut Suomessa. Ei kulttuurista omimista kritisoivat piirit ole sellaisessa vallassa Suomessa, että he voisivat äh, ei toki, äh, vainota ketään. Ei, ei toki olekaan, enkä mä halua, että tilanne tuleekaan siihen, mutta niin kuin nähdään, niin tämä tietysti tää kulttuurisen omimisen käsitteen tuominen tähän kansankieleen ja sitten sen ajatuksen edistäminen on selkeästi johtanut siihen, että myös, myös tota, äh, suomalaiset äh, tietyn aatesuunnan edustajat on ruvennut vaatiin, vaatiin tämmöisiä sosiaalisia rangaistuksia ihmisille, jotka on rikkonut tätä. Jos nyt mietitään vaikka sitä pressiklubia ja, ja sitä, minkälaisen Sain ryöpy Sanna Ukkola sai niskaansa, niin kyllä se mun mielestä oli, oli kohtuuton, vaikka, oli n, siitä, vaikka ihmisillä, ihmisillä toki siihen on oikeus. Mutta, tuota. mutta ne, jotka tekee tämmöistä esimerkiksi, että laittaa TV-ruutuun, jos on vaikka ei-saamelainen, niin saamelaisen lakiin tai jos ei ole äh, Amerikan alkuperäiskansoihin kuuluva henkilö laittaa jonkun feikkisulkapähineen ruutuun, niin sitten täytyy myöskin ymmärtää ne, ne niin kuin, mitä, tapa, mitä voi tapahtua minkälaiset reaktiot voi olla, kun sen tekee. Koska alkuperäiskansojen näkökulmasta kulttuuriminen, omiminen, niin se on symbolista vallankäyttöä. Ja se on niin pahimmanlaatuista vallankäyttöä, jopa henkistä väkivaltaa, koska se menee niin ihon alle ja se koskee niin sitä sisintä ja syvintä. Se on melkein pahinta vallankäyttöä ja väkivallankäyttöä, mitä voi harjoittaa meitä kohtaan, koska se on niin semmoista, että se menee niin ihon alle ja, ja se vaikuttaa niin, niin syvällisesti. Niin, tämä on mun mielestä hyvin subjektiivista, että mikä sitten on, mikä vaikuttaa hyvin syvällisesti, mikä sattuu ja näin päin. Pois. Että, että jos mietitään sitä, sitä reaktiota, mikä vaikka tästä homo mannerheimistä tuli, niin sitten hyvin, hyvin isänmaalliset tahot ja hyvin, hyvin tota kansalliskonservatiiviset tahot otti siitä taas hirvittävästi ittensä. Ja ei sekään mua millään tavalla haitannut. Siis taiteen täytyy olla vapaata. Mutta, mutta otetaan yksi esimerkki, joka teille kokoomuslaiselle, Teresa Malahti, olen aina halunnut sanoa, että teille. teille kokoomuslaiselle on pyhää. Nyt vain. Se on rekisteröity tavaramerkki. Otan esimerkin. Nike. Nike on luonut tietynlaisen, se on siis urheilumerkki, jos ei joku tiedä, öö, on luonut tietynlaisen Nike-uskonnon oman brändinsä. Se on tietysti suojeltu tavaramerkki. Minkä takia sitten että tällaiset tavarat ja brändit on niin suojeltuja, mutta alkuperäiskansat eivät ikään kuin saisi suojella itseään kulttuurillista omimista vastaan? No siis... Mä ymmärrän, miksi tuotemerkit on suojeltuja, mutta mä en ymmärrä, miksi niitä suojeltuja... Mikä suo... se ero miksi on? Niitä... Mutta... Toisessa on kysymys vaan tavarasta. Ku Kuuntele loppuun asti. Mä ymmärrän, miksi, miksi korporaatiot haluaa suojella omia tulonlähteitä, mutta mä en millään tavalla kannata tätä niin trademark- ja, ja tuota, patenttikulttuuria sinällään. Totta kai, jos sanotaan vaikka, onko se nyt Adidaksen kolme raitaa, ja siitähän tuli tällä suomalaisellakin kenkävalmistajalla hirvittävä ruletti, Mä ymmärrän, miksi, miksi, nää, miksi Adidas lähtee vetämään mattoa tällä tavalla toisten jalkojen alta, mutta en mä sitä hyväksy millään tavalla. Mun mielestä tämä lainsäädäntö pitäisi myös poistaa. Eli e, e, tässä suhteessa sulla on niin sanotusti e, looginen kanta, että myös rekisteröidyt tavaramerkit e, niin pois. E, Pirirat, mä kysyisin, että onks, koska olen lukenut, että et tietyt lakimiehet, jotka ajavat alkuperäiskansojen oikeuksia, ovat yrittäneet jopa niin, kehittää jonkinlaista lainsäädäntöä e, kulttuurillista omimista vastaan. Pitäisikö jotenkin e, lainsäädännöllä? suojella äh, vähemmistökulttuureita, äh, kulttuurilliselta omimiselta, että heidän symboleitaan käytetään väärin. Joo, kaikenlaisia hankkeita, tutkimushankkeita ja väitöskirjatutkimuksia aiheesta on meneillään, ja varmaan se lailla suojeleminen on tosi vaikeaa, koska kulttuurit kehittyy ja elää, ja on tosi orgaanisia ja muuttuvia, että vaikeaa niin varmaan kahlita johonkin lakipykälään, esimerkiksi saamelaiskulttuuria, mutta esimerkiksi amerikkalainen väitöskirjatutkija Jacob R. Adams, joka tekee tuonne Tromson yliopiston väitöskirjaa, niin on laajentanut tätä tavaramerkkiajattelua saamen pukuun ja vertaa saamen pukua Tobleroneen. Että, että eihän kukaan voi tehdä niin kuin samanlaista suklaata kuin Tobleroneen muotoilla sitä pyramidin muotoisiksi. Ja sitten toisaalta, kun sen, sen äh, suklaan sulattaa, niin se menettää identiteettintä, identiteettinsä, että se tavara ja se muoto on niin kuin sama. Ja, ja hänen mielestä niin kuin alkuperäiskansatuotteita tuotteita ja etenkin saamenpukua voisi äh, suojata tämmöisellä tavaramerkkiajattelulla. että tietenkin kuka tahansa voi muotoilla hänen mukaansa niin kuin jonkunlaisen tunikan tai paidan tai takin, joka on tehty niin kuin vaikka kautokeinon saamenpuku, joka on tämä äh, yleisimmin kaupallisesti hyväksytty saamenpuku mutta että, että se, se ei pitäisi olla mahdollista, että se pitäisi pystyä suojelemaan tavaramerkillä, ja että ja se ei pitäisi olla sallittua, koska se muoto, että on niin kuin sininen puku ja sitten punaiset hihasuut, jossa on paljon ä, koristenauhoja, niin se tuo välittömästi mieleen saamelaiset ja se ilmentää sitä saamelaista saamen pukua. Mielenkiintoista, en, en tiedä onko tästä vielä vedetty mitään johtopäätöksiä, mutta ihan mielenkiintoista, että näitä niin kuin länsimaisia kaupallisia konsepteja niin kuin vähän tähän niin kuin alkuperäiskansakulttuurien suojelemiseen. Anteeksi kun sanoo, mutta kuulostaa karmivalta. Miksi kuulostaa niin karmivalta? No siis me, me ollaan vetämässä hirvittävän, niin kuin tässä ajatuksessa, niin hirvittävän hirvittävän tämmöisen lavean ja ja subjektiivisen, sanotaan esteettisen tulkinnan ympärille muurit ja kertomassa, että kuka näin saa tehdä ja kuka ei. Mutta, mutta mä sanon sulle, Tere, yhden asian. Kun olen katsonut, miten tästä kulttuurisesta omimisesta kirjoitetaan valtajulkisuudessa, niin hyvin usein niin nostetaan kauhea kohu, että nyt tämä vähemmistö yrittää kieltää sitä ja tätä. Ja vähemmistöjen edustajat esitetään nimenomaan ja nimenomaan, tere, tunteenomaisina, lapsellisina ja tiukkapipoisina tässä mm. julkisuudessa. Niin kuin kaikki muutkin holhojen. <lipi> Sinun mielestäsi tässä ei ole mitään eroa? Että, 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 että ee, sä et näe minkäänlaista tällaista ikään kuin stereotypiaa? No mä en, en pysty kyllä sanomaan. Mä en tunne kaikkia vähemmistökeskusteluja niin hyvin, että mä pystyisin antaa jonkinlaisen stereotyypin, miten miten, miten tota, näitä asioita tavallaan valtava ja stota, minkälaisia leimoja sanotaan enemmistöt vähemmistöihin iskee. Tietenkin stereotypisointi sinällä on väärin, enkä mä nyt tietenkään toivo, että ihmisiä, ihmisten argumentit pitäisi kuunnella ja vastata niihin. Mä, on sanon vielä, sulle yhden pointin väitteen. Hmm. Minun mielestäni tässä on kaiken tämän takana ja tämä pelko siitä, että vähemmistöt alkaa nyt jollain tavalla kaventaa sananvapautta puhumalla kulttuurista omimista, niin sen takana on tämä suomalainen pelko siitä, että yhtenäiskulttuuri hajoaa lopullisesti ja sehän on hajoamassa. Toisin sanoen täällä ei ole totuttu vähemmistöihin, jotka tulee ylpeästi julkisuuden näyttämölle ja puolustaa itseään. Mä en oikein tiedä, mitä mä vastaisin tuohon. Musta tuntuu, että, että me ollaan Piritan kanssa tästä asiasta jonkin verran eri mieltä juurikin sen takia, että mä en katso maailmaa kovinkaan kollektiivisten lasien läpi. Mä en oikein pysty ottamaan kantaa tuohon meidän yhtenäiskulttuurin murenemiseen millään tavalla, koska se ei ole mulle mitenkään tärkeää. Se on mielenkiintoista. Ja esimerkiksi tämä sinun kantasi Suomen lippu, niin kuinka yleisesti tämä muuten kokoomuksissa, että oikeastaan Suomen lippukaan ei ole millään lailla pyhä? No näkisin, että meillä on se oma oma liberaali osasto mutta tuota, ei se tai ihan valtavirrassa vielä alle Ilmeisesti. Mut me voisin ottaa pari askelta taaksepäin, kun puhuitte tuosta tunteellisesta reagoinnista ja, ja tunteilla rea reagoimista ja siitä stereotypista, stereotypista että saamelaiset suuttuu ja on lapsellisia ja niin edelleen. Niin, kun olen lukenut joitakin niin kuin reaktioita, mitä valtaväestöllä on saamelaisia koskevaan keskusteluun ja vaikka terentilityksiä blogissaan, niin kyllä sielläkin aika paljon tunteita on. Vaikuttaisi, että, vaikuttais, että itse asiassa on kylläkin valtaväestö, joka tunteellisesti suhtautuu saamelaisia koskeviin asioihin, että... Entä tunteita taitaa olla puolia ja toisi liikkeellä? Ei tunteellisuus sinällään siis kategorisesti mitenkään huono asia siis tietenkin onhan selvää, että, että niin kuin just selitit kuinka iso arvo tällä teidän puvulla on, on teillä itsellä, niin totta kai se herättää tunteita. Ei Tere, sinä... mä otan yhden esimerkin täältä. Sun blogissa lukee näin, että, ja viittaat nimenomaan saamelaisaktivisteihin, puhe... Kolonia, kolonialismista, siis suomalaisesta kolonialismista, siirtomaaheruudesta saamelaisia kohtaan on liioittelua. Äh, kirjoitat, äh, jutut siirtomaaherrujen sortamasta alkuperäiskansasta ovat lähinnä saamelaisnationalististen piirien romanttisia tarinoita. Mm. Äh, äh, äh. Siis toisin sanoen, ei ole mitään suomalaista kolonialismia esimerkiksi saamelaisia kohtaan. Mä allekirjoittaisin sen verran tästä saamelaisaktiivien väittämästä, että on ollut suomalaisten sortoa saamelaisia kohtaan. Kukaan tuskin voi kieltää esimerkiksi tätä suomalaistamisen aikaa, jolloin saamelaisilta yritettiin viedä oma kieli. Mutta onko suomalainen, suomalaiset tai Suomi kohdistanut sellaista, ää, sanotaan, että, että termillisesti puhdasoppista kolonialismia saamelaisiin, niin ei, koska saamelaiset ei ole koskaan ollut mikään selkeä kansa, mikään selkeä tietty valtio. Ei, Saamen maata ei ole koskaan ollut olemassakaan. Me, meidän pohjoismainen historia keskittyy aika paljon siihen, että, että jokainen meidän naapuri on vuoron perään vallannut meidät ja meidän vieressä olevat alueet. Ja sitä taistelua on käyty vuosituhat ennen kuin meistä tuli edes kansallisvaltio. Mutta Saamenmaahan on ollut ennen kuin on tullut valtionrajat. Saamenmaan on valtionrajat pirstonut neljään kansallisvaltioon tällä hetkellä ja, ja Saamen kansan neljään kansallisvaltioon. Että jos jotakin Saamenmaahan on tullut, niin valtionrajat. Ja, ja siitä olen iloinen, että olemme samaa mieltä, että tämmöistä kolonialismihistoriaa on, mutta valitettavasti se myöskin jatkuu edelleen. Ja se kolonialismi, mitä Suomessa on saamelaisia kohtaan ollut, niin se on asuttajakolonialismia. Ja se jatkuu edelleen yhteiskunnan rakenteissa ja muun muassa koululaitoksessa. Ei se mihinkään ole hävinnyt. Ja siis rehellisesti sanottuna, jos ja kun saamelaiset kokee, kokee että suomalaiset tällä tavalla sortaa ja, ja, jatkaa kolonialistista historiaa, niin mun mielestä teidän pitäisi esimerkiksi niin Katalonia esimerkkiä seuraten, niin aloittaa itsenäistymisprojekti ja katsoa, mihin se menee. Mä oon valmis tukemaan sitä heti. Olet siis valmis tukemaan saamelaisvaltion itsenäisyyttä. Kyllä. Tere Sammanlahti, onko sinulla tulevaisuutta kokoomuksessa? Ei välttämättä. <tum> Ei, koska nythän me adoptoidaan Tere saamelaisjoukkoihin. Meillähän on esitaistelija tässä valmiina. Ylepuheessa Ruben Stiller. Täällä on vieraana Tere, Tere Sammanlahti, joka on kokoomusla, kokoomuslaisaktivisti ja yöllinen saatanallinen overlordi. Ja täällä on Pirita ää, Näkkelejärvi, joka on saamelaisaktivisti. Mäpä ää, menen nyt todella kolonialistiseen Tere ilmiöön. Eikö sä aina osoitat mua? Ei mä, mä, osoitan, mä osoitan sinua. Ää, mä olen tässä asiassa puolueellinen. Ää, hyväksytkö sinä sellaisen ajatuksen, että saamelaisia on pakko suomalaistettu? No mun mielestä se on historiallinen fakta, vaikea sitä on kieltäkään mitenkään. Enkä halua, ei faktoja kannata lähteä kieltämään. No eikö pakko ole nimenomaan kolonialismi? No se on varmaan yhdenlainen ilmentyvä, mutta ymmärtääkseni sanakirjamääritelmän mukaisesti tarvittaisiin ne valtioiden rajat, jotta voitaisiin tavallaan jostain kansasta ottaa semmoista hyötyä, joka on kolonialismille tyypillistä. Mutta toki, jos me hämärretään sen termin rajoja, niin miksei voin, voin olla myös halukas antamaan siinä pikkusen periksi. Mutta mä en näe sitä edelleenkään mitenkään merkityksellisenä enää tänä päivänä, että, että Suomen valtio hyvin avokätisesti tukee esimerkiksi saamelaiskäräjiä, saamelaisinstituuttia muita saamelaisinstituutioita, on Tenon kalastussopimukset, on poron hoito, on liittyviä tuota, korvauksia. En tiedä, lasketaanko ne maataloustukin tai mihin tahansa. Että mä, en, mä, en niin kuin, mä näen, että, on, että totta kai on hyvin mauttomia ihmisiä, jotka puhuu, puhuu hyvin typeriä saamelaisia kohtaan. Netti on nykyään täynnä ääliötä, mutta se, että onko se jotain ää, kansa, kansallisen, tai sanotaan, että kansallisvaltion toista, toista kansallisvaltiota kohtaan osoittamaan sortoa, niin ei mun mielestä. Piritä, kerro mulle pakkosuomalaistamisesta. Eh, pakko Mun täytyy sanoa, että mä olen tyypillinen suomalaisen koululaitoksen kasvatti, olen syntynyt vuonna 1961. Ja tiedän, että vielä tänäkään päivänä saamelaisista ei kerrota juuri mitään suomalaisissa oppikirjoissa. Mitä, mitä oli pakkosuomalaistaminen? suomalaistaminen? No tuo, mitä just kerroit, on yksi hyvin tyyppiesimerkki. Et se on niin yksi kolonialismin muoto, joka jatkuu edelleen, että ei saamelaisista kerrota ja opeteta juuri mitään koulussa. Ja kaikki meidän ongelmat itse asiassa niin kuin juontuu siihen samaan, että kun ei yhteiskunnassa tietä meistä, niin me ollaan hyvin näkymättömissä valtamediassa ja yhteiskunnassa politiikassa, niin sen takia meidän asiat ei myöskään edisty ja meidän oikeusasema ei edisty. Ja, ja tuota, historiallisesti pakkosuomalaistaminen rajoittuu itsenäistymisen aikaan ää, ja, ja tuota, liittyy jotenkin siihen, että kun nuori kansallisvaltio nimeltä Suomi on alkanut rakentaa itseään ja valtiotaan, niin, niin on lähetty siltä pohjalta, että yksi kieli, yksi mieli, yksi valtio, ja siihen storiin ei välttämättä saamelaiset ole sopineet. Ja ja, ja, yksi ilmeisesti pakkosuomalaistamisen useimmiten esitetty, mediassa esitetty muoto oli se, että nimenomaan näissä sisäoppilaitoksissa, asuntolakouluissa, niin pakotettiin vaihtamaan kieltä Suomeen ja sitten myös luotiin stereotypioita ja alennettiin ja nöyryytettiin ihmisiä stereotypioilla, jonka mukaan saamelaiset olivat likaisia. Kyllä, nämä on näitä tyypillisiä asuttaja- muotoja ja niitä työkaluja, jotka on koululaitos, kirkko, lainsäädäntö ja asuntolakoulut on yksi esimerkki. Ei ainoastaan se, että saamen kieltä ö, ei kaikissa niissä koulussa ollut kielletty, mutta joissakin oli kielletty. Mutta yleensäkin se, että, että se koululaitos, niin kuin koko yhteiskunta rakennettiin suomalaisen maailmankuvan pohjalta ja suomalaisin ehdoin, että vaikka Suomen valtio on pystytetty saamelaisten ja suomalaisten maille, niin suomalainen yhteiskunta on pystytty vain valtaväestön ehdoille. Että oishan nuori kansallisvaltio Suomi voinut, äm, niin kuin irtautua niistä vanhoista kolonialistisista tavoista ja, ja uudistaa poronhoitolain niin, että ottaa saamelaisen poronhoidon huomioon ja rakentaa koululaitoksen niin, että siellä opetetaan saamelaisista ja on saamen opetusta ja, ja tehdä lainsäädännön niin, että siellä otetaan saamelaiset huomioon ja, ja niin, että kaikissa yhteiskunnan rakenteissa saamelaiset on mukana. Mutta ei ainakaan vielä ole sitä suurta muutosta siihen suuntaan tapahtunut. No, nyt, on, nyt on sellainen suuri... suuri tota, äh, Näen näin edistysaskel, että hallitus on ää, itse asiassa organisoinut totuus- ja sovintokomission, jonka tarkoituksena on välittää saamelaisten ja valtion välistä suhdetta kun mä soitin erälle asiantuntijalle, niin hän sanoi, että saamelaiskäräjien kanta pääpaino on sanassa totuus ja valtion sanassa sovinto. Mä kysyn Tereltä ensimmäisenä, pitäisikö, kannatatko sitä, että Suomen valtio pyytää saamelaiselta anteeksi? No, no, joo, miksei. Ei, mä nyt en, nyt ole niin valtiouskovainen, että mä näkisin asiaa juurikaan merkitykselliseksi, vaikka olisinkin saamelainen, mutta selkeää on, että Suomen valtio on... Miksi et näe sitä merkityksellistä? No mä oon yleisesti ottaen pian valtiona minkäänlaisena semmoisena toimijana, jolla on välttämättä niinku... Kuin... Mä haluaisin vähemmän valtiota ja enemmän yksilöitä. Ja... Eli, eli, tässä mielessä sä et usko e, e, valtio on siinäkään mielessä, että valtio voi oikein niin pyytää anteeksi? No ei, ei, mun mielestä se on vähän outo konsepti. Mutta tota, ja valtio ei mun mielestä myöskään voi pelastaa saamelaisia. Eikä saamen kulttuuria, eikä mitään, että se on pakko saamelaisten on tehdä se itse ja meidän ihmisten yksilöitä. Mutta valtio ei saa myöskään olla siinä esteenä, että se mitä nyt tapahtuu, niin saamelaisten oikeusaseman parantuminen ja parantaminen niin kuin on pysähtynyt siihen, että kaikkea jarrutellaan, että no. nyt ei, ei voida edistää, koska ei tiedetä, kuka on saamelainen. Ja, ja siinä mielessä tämä totuus- ja sovintokomissio olisi tärkeää, että jos sillä saataisiin näitä asioita eteenpäin, niin kuin semmoinen henkinen halu edistää näitä asioita, että ei oltaisi keskustelemassa näistä samoista asioista vielä sadan vuodenkin päästä. Mutta, että, että eihän saamelaiset siis halua omaa valtiota, että me ollaan hyvin tyytyväisiä, jos saadaan tiettyä määrää. Vaikka määrä tere haluaa Niin, Tere on ilmeisesti haluaa, mutta että oltaisiin hyvin tyytyväisiä, että saataisiin tietty määrä itsemääräämisoikeutta Suomen sisällä, tietynlainen autonomia. Ja, ja että, jotta päästäisiin eteenpäin siinä, niin, niin täytyy, jonkunlainen sovintotehtävä. Mutta, mutta ä, ä, pirit, ä, tämä, tämä anteeksi pyyntö, mahdollinen anteeksi -pyyntö, tämä totuus- ja ä, sovintokomissio, se on vasta alkumetreillä, ä, ja voidaan sanoa kai, että kukaan ei tiedä, mitä siinä tulee tapahtumaan oikein. Mutta jos valtio nyt esittäisi teille anteeksi niin millä tavalla, olisiko se sinusta ä, itse asiassa ä, suuri teko ja jonkinlainen... Niin kuin, niin kuin sanotaan, katarsis, että kaikki olisi ikään kuin, kaikki koko ilmapiiri puhdistuisi. Kyllä siinä olisi varmasti semmoisia elementtejä, että se olisi symbolisesti tärkeää, että päästäisiin eteenpäin ja voisi alkaa semmoinen tasavertainen totuus- ja sovintoprosessi, että samalla lailla kuin kulttuurinen omiminen on symbolista vallankäyttöä ja, ja niin kuin... Me otetaan se usein provosointina, koska ihmiset on nykyään tosi tietoisia siitä, että miten valtaa käyttää symbolisella tasolla. Ja, ja sen takia se osuu niin kovasti, koska, ää, koska niin kuin tuota, symbolisella vallalla pystyy tekemään pienillä jutuilla isoja vaikutuksia. Tere, sä oot kirjoittanut omassa blogissa muun muassa seuraavaa, että saamelaiset ovat luoneet rotupuhtauden vaalimisesta aivan oman taiteenlaissa. Mitä ihmettä sä tarkoittaa tällä? No tää just mihin Pirita viittas. Mä en, siis suoraan sanottuna mä en ehkä silleen nyt toimia tässä saamelaiskysymyksessä puhemiehenä, koska mä en oo saamelainen. Mun mielestä Sä et ensin... halua kulttuurillisesti omia. Ei, no musta tuntuu siis, että, että kun on siis olemassa tämä, tämä tav tavallaan niin kuin ainakin kaksi klikkiä siinä, siinä porukassa. Toiset on niin sanottuja statuksettomia saamelaisia ja, ja toiset on sitten tuota, virallisesti saanut sen statuksen. Niin mun mielestä hei, näiden ihmisten pitäisi käsitellä tämä asia ja, ja voidaan sitten mennä niin eteenpäin siinä, että mitä Suomen valtio voi tehdä tai jättää tekemättä. Mutta, mutta sä kirjoitat näin, että saamelaiset ovat luoneet rotupuhtauden vaalimisen. No se, se oli, oli videoblogin vähän enemmänkin semmoinen niin kuitti siihen näin, Sä että... Sä haluut sitä että pyörittää... anteeksi nyt vai? En missään tapauksessa. Mä, mä halusin vaan kuitata. Oikeastaan tää, kaikki tässä nyt, mitä on keskusteltu, niin mun mielestä on tosi jotenkin ristiriitasta, että mä oon ymmärtänyt, että että tuota, Piritan aatemaailmaan kuuluu myös tietynlainen feminismi, ehkä intersektionaalinen feminismi. Tämmöiset niinku teemat kulkee hyvin selkeästi mukana tässä saamelaiskeskustelussa. En, en tiedä, se mitä se on. Asia selvä. <laughs> Mutta tuota, selkeästi niinku näyttää tämä kulttuurinen omimina on esimerkiksi yksi hyvin selkeästi tähän aiheeseen liittyvä termi. Ja mun mielestä on, on todella, todella outoa, että tämä että sama kli, aattelinen klikki ää, puhuu Hyvin hyvin selkeästi fasismia vastaan, vastustaa kansallismielisyyttä, vastustaa ihmisten stereotypisointia ja luokittelua. Ja sitten kuitenkin kaikki nämä teemat pyörii sen ympärillä, minkä värinen, minkä rotunen, minkä sukupuolinen joku ihminen on. Siis sinä, sinä, sinä toisin sanoen, jos mä käännän ton suomeksi suunnilleen, niin ne, jotka puhuvat tietynlaista rodullistamista vastaan, niin rodullistavat itse. Toisin sanoen ne, jotka puhuvat rasismia vastaan, onks tämä sun väite, mm. niin itse asiassa luovat rasistisia stereotypioita. No siltä se mun, mun <laughs> nihkö, mielestä vähän näyttää, että, että kaikki se keskustelu pyörii vaan sen ympärillä, mitä etnisyyttä joku on tai minkä värinehän on. Kun sen ei sä enää et pidä identiteettipolitiikasta sen En, sen. en missään tapauksessa Mikä siinä on niin väärin, kun toisaalta sä oot sitä mieltä että oikeastaan niinku tämmö, e, e, sä et usko edes oikein Suomen valtionkaan Mutta sitten sua ärsyttää myös se siis, että että e, Tietyt vähemmistöt korostaa omaa identiteettiä. Toisin sanoen onko johtopäätös, että liity... kaikki on vaan yksilöitä? Kyllä. Tämä ei liity mitenkään vähemmistöihin, vaan tämä liittyy nimenomaan yksilöihin. Mun mielestä tämmöinen ihan niin, niin sanottu klassinen rasismi, eli mihin, mihin Pirita viittaa, että enemmistö sortaa jonkinlaista ennistä vähemmistöä, se on väärin, mutta on myös, ja sitä, sitä yleensä ruokittiin sillä, että ajateltiin, että no vaikka valkoinen ihminen on jollain tavalla kehittyneempi tai älykkäämpi kuin jonkun muun värinen ihminen. Mutta sitten taas ei me voida kääntää sitä kelkkaa toisipäin ja sanoa, että no nyt, nyt tuota etnisen vähemmistön edustajalla on pelkästään oikeus keskustella asiasta X, ja valkoinen ihminen ei esimerkiksi saa ottaa kantaa menettämättä kasvoja siinä keskustelussa. No ennen kuin mä annan piritä, sorry piritä, mä kysyn sinulta vielä toisesta blogikirjoituksesta, jossa sanot, taitaa olla muuten samasta. Saamelaisuus ei ole yhtään sen vanhempi kuin suomalainenkaan kulttuuri. Toisin sanoen, ymmärrätkö mä oikein, Tere, että sua ottaa myös päähän koko alkuperäiskansan käsite. No ei, en, mä en ole ajatellut asiaa noin pitkälle. Ei, ei, mua se käsite millään tavalla häiritte, mutta mä oon ymmärtänyt, että, että tuota, antropologian tutkimus on tuottanut myös toisen näköisiä tuloksia kuin se, mihin, mihin Pirita viittaa, että saamelaiskulttuuri ja kansa olisi ollut jotenkin merkittävän kauan aikaisemmin kuin mikään muu. Että esimerkiksi tässä, oliko se Taanonen Suomen kuvalehen kattava artikkeli näistä tuota, saamelaisten välisestä kiistosta, niin siinä myös muistaakseni haastateltiin ää, tuota, historioitsijoita, joiden mielestä tilanne ei ole ollenkaan niin, niin tuota, selvä, että, että saamelaiset on samanlainen heimo kuin esimerkiksi jotkut savolaiset. No, mi Miten piirintäsen on tästä, kun siis kyllähän tällais, tällainenkin argumentti on Suomen saloilla leijonut että suomalaisetkin on alkuperäiskansa. No tässä on aikani paljon, mitä pitäisi purkaa, mutta aloitetaan nyt tästä niin kuin, saamelaisuudesta. Eli sana saamelainen ja saamelainen identiteetti on tunnettu ainakin 2000 vuotta. Saamelainen sanasta minun saamen kieleksi, ja sitten siitä löytyy variantteja Härjedalenista kuolan itäosaan, että tämä on kyllä tunnettu kauan, toisin kuin siinä Suomen Kuvalehden artikkelissa virheellisesti väitettiin, että saamelaisuus olisi noin 100 vuotta vanha identiteetti, se ei pidä paikkansa. Ja ja mulla ei ainakaan ole mitään tarvetta niin arvottaa kulttuureja, että kulttuurit on kaikki yhtä arvokkaita. Ja itse asiassa itse olen ihan mieletön suomalaisen kansan musiikin fani, näin ironisesti. Että niin fanit on suomalaista kulttuuria ihan hirveästi. Mutta ähm, alkuperäiskansahan ei tarkoita sitä, että kuka oli jossain ennen. Tai, tai että niin alkuperäiskansa ja, ja alkuperäisväestö ei ole sama asia. Alkuperäiskansa tarkoittaa kansoja, jotka on asunut nykyisillä asuinalueillaan ä, nykyisten valtioiden ennen nykyisten valtioiden perustamista – ja kansoja, jotka jostakin syystä ei ole järjestäytynyt valtioittain – joko kolonialismin takia tai ei ole valinneet järjestäytyä valtioksi. Ja saamalaiset esimerkiksi on kansa, joka on asunut nykyisen Ruotsin, Norjan, Suomen, Venäjän alueella – kauan kauan ja, ja rajat on tulleet sille alueelle. Ja, se, ja tämä ei niin pois sulle sitä, että suomalaiset olisi – Suomen alueen alkuperäisväestöä myös, että ei, ei tämä on niin arvottava konsepti, että tämä on niin kansainvälisen oikeuden konsepti, joka siis ottaa kantaa siihen, että, että niin minkälainen asema sillä kansalla on kansallisvaltiossa. Ja jos saamalaisilla on oma valtio, niin ei me enää alkuperäiskansa by definition. No tulee mieleen tästä, mä heitä vaan, tuli yhtäkkiä mieleen, että kun tässä kulttuurillista omimista koskevassa keskustelussa käytetään myös sellaista käsitettä kuin valkoisten etuoikeudet. Mutta ennen kuin me mennään siihen, niin saanko vielä puhua tuosta rotupuhtausjutusta? Jo, Joo, se on hyvä. Tuota, samalaisten ei yhtään tunnus, tunnista itseään tästä keskustelusta ja näistä narratiiveista, mitä teillä täällä valtamediassa on ja ylelläkin paljon olette viljelleet viime aikoina. Et se on niin kuin sellainen kuva, on mitä, mikana, mitä suomalaiset rakentaa omista lähtökohdistaan ja saamelaiset ei, ei yhtään näe itseään niissä. Ja on hyvä muistaa, että esimerkiksi tämä saamelaismääritelmä, josta valtaväestö tuntuu myöskin olevan hirveän kiinnostunut ja se niin kuin tasaisin väliajoin noin viiden vuoden välein sitten nousee jopa niin Yle, TV1 prime timeiin, niin sehän ei mikään saamelaisten keksintö, se on eduskunnan määrittelemä ää, lakitermi, joka on ja lakia varten tehty. Ja on taas instanssi, joka, joka, edistää ja ylläpitää saamen kieltä ja kulttuuria, ja se on, siihen on perustuslaillinen tausta. Ja sitä varten täytyy sitten määrittää, että ketkä saa saamelaiskeräjillä äänestää, ja, ja, sehän on vain luonnollista, että ne ihmiset, joilla on yhteys siihen kieleen ja kulttuuriin, ne on päättämässä siitä asiasta. Saamelaiskeräjille kuuluvat saamelaiset, sinne eivät kuulu, no suomalaiset. Miettikää, jos, miettikää, jos joku, joku, vaikka Jussi Halla-aho sanoa samaa niin suomalaisuudesta. mitä? No sitten tapahtuisi varmaan vallankumous, en Ainakin, ainakin Stacella olisi taas mielenosoitukset Mutta teillähän on näitä samoja määritelmiä. Teillä on esimerkiksi Inkerin suomalaismääritelmä ollut tässä maassa. Että, että joka on itse asiassa paljon tiukempi kuin saamalaismääritelmä. Että aikaisemmin kun Venäjältä Inkerin suomalaisia sai muuttaa niin nythän se on lopetettu. Sieltä hän ei enää oteta ketään, niin, niin, se oli paljon tiukempi. Sillä hakija, hakija, itse piti osata Suomea ja vähintään kaksi isovanhemmista osata Suomea olla suomalaisia. meillä riittää yksi isovanhempi, jolla on ollut saamenkieli ja äidinkielä. Meillähän on niin kuin valtaisen avoin tämä meidän määritelmä. Kerron, kerro muuten vielä jossain keskeyttä, niin tota, on yhden pienen, pienen, kuriosite, mielenkiintoisen kuriositeetin, että, että kertoo oman näkemyksensä asiasta ja puhu, puhui saamelasta suulla, mutta mun on pakko sanoa, että tuon viimeisen videoblogauksen jälkeen, niin mä sain myös usein yhteydenoton saamelaisilta, jotka oli Piritan kanssa myös eri mieltä tästä asiasta. Joo, tämähän on tärkeä pointti, että saamelaisillehan on tämmöinen joku kummallinen tämmöinen niin yksimielisyyden vaatimus ollut pitkän aikaa. Siis että, vaatimus. Että, että, meidän pitäisi olla niin yksimielisiä, mutta eihän missään tapauksessa ei tämä ole mikään puolue, että tämä on kansa, jossa on niin yksilöitä, kyllä, joka lähtee. en, en tarkoita sinua, mutta niin. siis niin yleisesti. Mutta nyt on tullut sitten että kun saamelaiset on saanut tarinansa kuntoon, rivinsä kuntoon, meillä on paljon ihmisiä, jotka on aktiivisia ja vie asiaa eteenpäin yhdessä. Nyt yhtäkkiä onkin tullut tämmöinen moniäänisyyden vaatimus. Että meidän pitää olla yksimielinen moniääninen samaan aikaan. Ja se on on aikamoinen paradoksi. Riitä, vaatimus. Mä en tiedä, mistä tämmöinen vaatimus on tullut, mutta ehkä se sitten on olemassa. Menee mutta Pirti, mä kysyn sulta vielä, että kun saamelaisten ee, ikään kuin, jos sanon näin, sitä sitaateista riitelyä mediassa kuvataan, saamelaisen ee, määrittelystä, sa saamelaisen identiteetin määrittelystä, niin mitä, mitä tarkoitusta se palvelee? Mikä on tämä intressi valtamediassa äh, esittää teitä riitelevänä joukkona? Mihin se pyritään? Hyvä kysymys. Ensinnäkin se, joka niin kun luonnehtii saamelaisia riiteleviksi, niin se ei lähtökohtaisesti tunnu tiettyään kyllä saamelaiskulttuurista mitään, että jos saamelainen on eri mieltä jostain asiasta, niin se pikemminkin vaikenee ja vetäytyy, ei ala riitelemään. Että meidän kulttuurissa vaikeneminen ei ole myöntymisen merkki, vaan se on se merkki, että kaivataan lisäneuvotteluita. Ää, ja, ja tämä on niin tämmöinen kuva, jota nyt viljellään mediassa on paljon tämä riitelevät saamelaiset ja se on semmoinen uudenlainen stereotypia, joka on tullut sen likasten, primitiivisten, ää, juoppojen saamelaisten päälle, että me ollaan riiteleviä, me suututaan helposti, me ollaan klikkiytyneitä, sorretaan omia vähemmistöjemme ja niin edelleen. Ja ehkä siinä on tarkoitus niin kun tietyllä tavalla alistaa niin kuin symbolisella tavalla. Että Et ylhäältä kun... Niin, että niin kun koittaa antaa semmoinen kuva, että nämä ihmiset on jollakin tavalla huonompia tai vähempiarvoisia tai niin vähän kuin niin lapsia, että ei, ei niille voi antaa vastuuta omasta kulttuuristaan tai päätöksentekoa, ja että ei niitä tarvitse oikeastaan kuunnella, koska ne on vähän tuommoisia. Mun te... mielestä tämä on vaan tosi outo keskustelu, kun mä vaan, mä vaan näen ihmiset yksilön. yksilönä. Mä en ymmärrä, että saamelaisilla on ihan samat oikeudet täällä kuin meillä kaikilla mut, muilla. Mutta saanko mä just tämän takia, tere, ja palaan siihen, mitä olin sanomassa, että nykyään puhutaan kulttuurisen omimisen yhteydessä usein äh, valkoisten etuoikeuksista. Mm. Mitä... Mitä sä ajattelet tästä termistä äh, valkoisten etuoikeudet? No tää on... Toisin sanoen etuoikeus muun muassa määritellä vähemmistöt. No Valtaisuuden... tää on, tää on nimenomaan ta, osa tätä identiteettipolitiikkaa ja tätä hyvin hyvin paradoksalista suhtautumista siihen, että ihmisiä ei saa stereotypisoida, mutta silti esimerkiksi nykyään valkoisia ihmisiä on jostain syystä tietyissä aatteellisissa piireissä ihan ok niputtaa yhteen ja jos tämmöisellä etnisellä ryhmällä esimerkiksi menee keskimäärin hyvin, niin se tarkoittaa, että kaikilla menee hyvin ja sitten kaikilla on ne etuoikeudet. Tämä on tämmöinen niinku outo uhriutumiskilpailu, jossa sitten voittaja on se, jolla menee ilmeisesti kaikista huonoa, ainakin omasta mielestä. Siis, Tämä on mielenkiintoista, Tere. Sun mielestä se, mitä on menossa, on nimenomaan jonkinlainen tämmöinen uhriutumiskilpailu. Ja ymmärränkö nyt oikein, että sun väite on siis se, että, että uhriutuminen on muodissa jollain tavalla. No kyllä se mun mielestä vähän vaikuttaa siltä. Ikävä kyllä mun mielestä ihmistä pitäisi keskittyä enemmän siihen, että ne tois nimenomaan sitä, niitä omia aatteita, omaa kulttuuria esiin. Että jos mä sano, sano, mä, mä vielä kerran tähän tähän tuota saamelaisuuteen nyt puutun, tai itse asiassa tähän teidän, teidän Vapaa Saamen valtioprojektiin, jonka mä oon ilmeisesti nyt onnistunut lanseeraamaan tässä, niin mun mielestä teidän kannattaisi, että kun, kun te ootte hyvästä syystä huolissanne teidän kulttuurista, niin... Nyt puhutaan todella ylhäältä päin. Kyllä. Ky kyllä. Mä, mä tässä nyt ilmeisesti setäselitän ja whitesplainan tai mitään näitä termejä nyt on. Mut, mutta jos minä olisin huolissani suomalaisesta kulttuurista, niin mä tekisin sen sillä tavalla, että jokainen turisti, joka tulee tänne charterlennolla, niin jokaiselle vaikka tuota, Suomen lippu pyyhekoura ja jonkinlainen on Jussi-paita tai suomilippispäähän. Ja sitten kun ne onnesta soikeena menee takaisin kotiin, niin ne, ne, pitää sitä, sitä aarettaan. Tai sitten vielä parempi. Annetaan niille joku halpa kiinalainen rihkama pyyhe. Ja sitten sanotaan, että Only for you. Special prize for my friend. Ja sitten ne vietäisiin näille, näille perinteisille suomalaisille pyyhkeen tekijöille, jotka velotta siltä aivan hurjan ylihinna ja se menisi sitten sinne vitriinin kotiin ja näillä, näillä tuota, rikkailla kiinalaisilla ja saksalaisilla turisteilla, jotka käy täällä katsomassa lunta. Miettikää. No niin, Eikä tässähän kautta. tuli hyviä vinkkejä. <hysy> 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 Mutta palatakseni tuohon identiteettipolitiikkaan, niin on samaa mieltä siitä, että, että se pyörii tässä saamelaiskeskustelussa myöskin vähän liikaa. Ja, ja se on tapa niin kuin hämärtää sitä, mikä olisi tärkeää, eli keskustelu maa oikeuksista ja, ja tämä niin keskustelu siitä, että kuka on saamelainen, niin sehän on osittain niin masinoitu ja, ja ylläpidetty keskustelu, että pohjoisessa on siis suomalaisia, etnisesti suomalaisia, jotka uskottelee olevansa saamelaisia, koska he haluaisivat kiinni potentiaalisiin maa-oikeuksiin tai heillä on ehkä jotain myöskin saamelaisvastaista muuta, minkä takia he haluaisi vallata saamelaiskäräät ja assimiloida saamelaiset lopullisesti suomalaisiin ja niin päästä eroon tämmöistä ärsyttävästä alkuperäiskansasta, joka on hyvin tietoinen omista oikeuksistaan. Tähän tietenkin liittyy myös taloudelliset ja poliittiset intressit arktisella alueella. Pitäisikö metsähallitus hätää samemmalta? Samanlaisella alueella valtio omistaa 90 prosenttia ää, alueesta. Niin tähän on valtava, valtava kysymys, ää, ää, koska valtiolla itsellään on siellä niin suuret ää, maaomistukset. Pitäisikö metsähallitus häätää sieltä? No ehkä se ensimmäinen askel nyt olisi se, että otettaisiin saamelaiset päätöksentekoon kunnolla mukaan kansainvälisen oikeuden free prior and informed consent periaatteen mukaan, että oikeasti saisi olla mukana yhdenvertaisina neuvottelijoina asioissa, esimerkiksi maa-oikeuksiin, kieleen kulttuuriin liittyvissä asioissa, että se olisi jo valtava edistysaskel. No kun tota, Tere, sinä vastustat tätä identiteettipolitiikkaa, niin tässä lopussa minulla kysyttävä sinulta, että mikä se Suomen yhteinen tarina on, tämän kansakunnan yhteinen tarina on, jota sinä ikään kuin kannatat ja ajat? Vai onko se niin, että ei Suomi tarvitse tämä kansakunta oikeastaan mitään, myöskään mitään yhteistä tarinaa? Ah, vain no yksilöiden varmaan, tarinoita. Varmaan se on toisille to, tärkeää. Siis kyllä mä nyt ymmärrän siis kansallisaatteen merkityksen esimerkiksi kansallisessa kriisitilanteessa tai muuta. Ett, mutta se on, se on mulle työkalu ehkä enemmänkin kuin mikään elämää kannatteleva tai identiteettiä kannatteleva ajatus. Että mä, mä ymmärrän, miksi, miksi ihmiset tavallaan tilaa sen aatteen, mutta mä en itse juurikaan siitä perusteta. Mä haluaisin nähdä, että, että suomalaiset on siis... Hienoja yksilöitä pääosin. Me puhutaan toisinaan vähän eri kieliä ja näin päin pois. Että meillä on tiettyjä normeja. Me asutaan tietyssä valtiossa ja, ja sillä selvä, että se ei, ole, se ei ole mulle vaan jotenkin semmoinen asia, mitä mä kauheasti miettisin. Se ei ole merkityksellistä. Eli sä et, sä et vietä unettomia öitä äh, äh, kuunnellen black metal musiikkia miettien, mikä on tämän kansakunnan yhteinen tarina? Ei, ei. mä vietän vaan unettomia öitä kuunnellen black metal musiikkia. <laughs> Pirita, pitääkö tällä kansakunnalla sanooko sulle mitään tällainen ajatus siitä, että Suomen kansakunnalla pitää olla joku yhteinen tarina? No me saamelaisethan olemme, olemme tuota käyneet suomalaisen koulun, että mehän kyllä tunnemme perinpohjasti, miten te ajattelette. Te ette tiedä, miten me ajattelemme, koska saamelaista ei kerrota teidän koulussa juuri mitään. Mutta mulla on sellainen kuva, että se suuri suomalainen tarina on se, että on lottovoitto syntyä Suomeen. Ja jotenkin on vallassa sellainen ajatus, että se miten Suomessa asiat on järjestetty on jotenkin puhtaan, objektiivisen, oikein ja, ja tämä on niin kuin se absoluuttisen oikea tapa tehdä asioita. Voin etnisenä suomalaisena sanoa, että ei olla sitä mieltä. Okei, okay. <laughs> mutta joskus se vaan tuntuu siltä, kun, kun usein esimerkiksi keskustelussa tuon esille, että en tunne olevani suomalainen vaan saamelainen ja se voi tulla joku niin shokkina, että eikö kaikki haluakaan integroitua suomalaiseen yhteiskuntaan ja suomalaisuuteen eivät halua. Saamelaiset monet haluavat olla vain saamelaisia. Mä kysyn ihan lyhyesti tähän loppu, loppuun, että ketkä on teidän ää, ikään kuin, jos ajatellaan tätä kansakuntaa, tai saa valita oman vähemmistönsä, sankareita. Sanokaa muutama nimi. Teille läheisiä sankareita. Nils Aslak Valkeapää. Mä en kauheasti pidä henkilöpalvonnasta, mutta jos elossa olevista täytyy valita, niin Elina Lepomäki on kyllä mun henkilökohtainen sankari. Oho! ja minkä takia Lepomäki? Hän no, on erittäin rationaalinen ja, ja looginen ihminen. Täällä hyvät naiset ja herrat, alkoi just kokoomuksen sisäinen kapina. Tere, <coughs> sinä tulet katumaan tätä. Minä kiitän teitä tästä. Oli ilo, että olitte tässä studiossa. Ja kuinka hyvät ihmiset, äh, miettikääpä siten, mit, sitä, miten teistä tuli suomalainen. Kuka myi sen? <coughs>